No morjesta vaan ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tänäpänä avataan muutama liiga SPC-pakka plus pari 81 plus rate player paketti ja tehdään tuosta Bundesliga SPC loppuun tosta noin. En tiedä oliko kovin vörttiä, meni jonkin verran coinsia ton tekemiseen, koska ihan kaikkia pelaajia ei klubissa ollut. Mutta tehtiin nyt toi Bundesliga SPC tosta. Tänne on tullut tässä nytten päivien aikana SPC:tä, on tullut Petitin ikonkorttia ja tuli Tsekin ikonkorttia ja on tullut David Neresiä ja Simon Bansaa. Tosiaan näitä 81 plus double upgradeja, joita mä oon nyt tehnyt 5 kappaletta, avataan ne tänään, plus noin liiga SPC-pakit, mitä mä hankin tuolta. Ja täällä on Foot Hero upgradeja, täällä on uutta Basicon upgradeja, täällä on Current Totvi upgradeja ja ei sitä tiedä, vaikka jos tiistainakin on tullut jotain, mahdollisesti UEFA Marquee matchupsit, se on ehkä semmoinen, mikä sieltä on voinut tulla, mutta kontenttia on kyllä nyt niin kuin tullut ihan kunnolla. Tänne objektiveihinkin on tullut noita. Squad Foundations objektiveja aika paljon nytten, mutta no niin, mä en tiedä, tunko mä näitä itse tekemään. Onhan täällä hyviä kortteja saatavilla, mutta en mä tiedä. Ei ne mua ehkä sillä niin kiinnosta. Ei tule niin paljon noita objektiveja enää nykyään tahkottua. Mutta tosiaan, avataan muutama paketti nyt. Testataan noita 81 plus upgradeja. Niitä 5 kappaletta tosiaan tehtynä. Katsotaan, että tuleeko niistä yhtikäs mitään. Mutta avataan ensin nämä liiga SPC-pakat tosta noin, mitä tuolta nyt tulikaan. Ja toivottavasti saadaan hyvää, vaikka se Inform Mbappe, se olisi ihan mukava. Ottaisin kyllä vastaan. Ihan mieli hyvin seista. Taisi tiimiin aika mukavasti. Tiimistä puheen ollen mä voin esitellä sen mun uuden tiimin. Niin kuin viime FIFA-videolla näkyi, niin Luis Figo lähti myyntiin. Ja mä oon tehnyt tässä yhden SPCn, sieltä tuli yksi pelaaja tiimiin ja sitten mä oon ostanut 2 uutta pelaajaa tiimiin, joista toinen on tiimissä jo aiemmin esiintynytkin, joten katsotaan, siitä voin nyt jo vähän päätellä, että mitä mä oon mahdollisesti tiimin kanssa tehnyt. Vähän semmoista ehkä niin kuin erilaisempaa, siellä on pari semmoista pelaajaa, mitä mä en ehkä ajatellut edes tiimissä kokeilevani, mutta siellä ne nyt istuu ja yksi on tosiaan sitten paluumuuttaja pelaaja, mutta tästä näin Prime Gold Player pakko, olisiko tässä jotain hyvää. Eipä oikeastaan taulupelaaja, vaan Englanti maalivahti Nick Pope, 83 overall. Eli liigaa speciaalit ei nyt antanut mitään kovin kummosta. No, 383 on parempi kuin ei mitään, mutta silti ehkä vähän heikko saldo. Sinchenkosta ja Dukuresta voi ehkä koinsia saada noiden liigaa speciaalitten takia, mutta nyt sitten tämä videon pääaihe, 81 plus double paketteja. Katsotaan, onko näissä mitään tuuria. Mä en oikein muista, että olis nämä mulle viime FIFOissa mitenkä kovin hyviä, mutta katsotaan. Ekasta tulee heti vuolokautta, se on ihan hyvä alku. Ja se on Jordi Alba. Kyllä maistuu. Toivottavasti Alba on nyt tämän viikon uusia matsissa tikissä. Eilen on tosiaan Barcelona pelannut Benficaa vastaan pelinsä. Mä nyt kuvan tätä videota kuitenkin maanantaina, jotenka en tiedä sitten vielä tällä kuvaamishetkellä, että miten on siinä pelissä käynyt, mutta aika iso peli. Jos Barcelona voittaa, niin aika lailla varmistetaan jatkopaikka, tai varmistetaan jatkopaikka jatkopeleihin, ja jos hävitään, niin sit me tapellaan Eurooppa-liigapaikasta. Voi. Mutta hei, ihan hyvä alku näille 81 plus pakoille. Jordi Alba ja Jan Sommer, olisiko kolmannesta pakasta sitä tuuria, mistä tulee ensimmäinen huikea nosto. Ei valitettavasti, se on pelkkä taulupelaaja, mutta ei oo Pike, Aspilikeetta. Ei Aspilikeettalla kyllä kuuhun mennä, ja tääkin taitaa olla Untrade-duplikaatti, niinpä niin. Siitä saadaan kemiat kuntoon. Olen käyttänyt näihin kaikkiin pelkkiä Untrade-pelaajia, en ollut tradable-pelaajia tuonne lähteä liikaa heittelemään. Vähän ehkä tarkempi tonkin asian kanssa tänä vuonna kuin viime vuonna. Ja multa on paljon kysytty, että koska mä rupean säästämään pakkoja totyihin. Tässähän joulukuu jo lähestyy, ja mä en oo vieläkään, samalla kun avataan tästä nyt uutta pakettia, ei valitettavasti ole walkout, niin mä en ole vielä tehnyt sitä päätöstä, että teenkö mä totupakkojen avausta tänä vuonna, tai niin ainakaan niin isoa pakkojen avausta kuin mitä mä oon aiempina vuosina tehnyt. Ne on ollut hauskoja striimejä, toki varsinkin viime vuonna, kun saatiin totupaketista, niin se vähän lisäsi sitä mielenkiintoa ja mielekkyyttä, koska valitettavastihan se on aiempina vuosina ehkä ollut vähän sitä, että hirveän määrä paketteja ei tullut mitään viime vuonna. No tosiaan napsat ihan onnekkaasti se Toty Davies, mutta mä en ole vielä tehnyt sitä päätöstä, että säästänkö mä paketteja Totyihin, mutta jos säästän, niin mä tuun aloittamaan sen tuossa viimeistään joulukuun alussa. Mutta tosiaan en ole vielä sitä päätöstä tehnyt, mä nyt vähän menen tässä
fiiliksen mukaan mun tiimi alkaa olla siinä mitassa, että tota no, niin ei välttämättä tarvitse tiimiin upgradeja enää hirveästi, niin periaatteessa mä voisin alkaa säästää paketteja jo nyt, mutta en ole vielä sitä päätöstä tehnyt. Ja ai saadaan kultapoika Petri, ai että, maistuu, tervetuloa Petri kerhoon. Täytyy sanoa, että ne oli kyllä parempia pakkoja, mitä mä odotin, koska tuli just noita 85-osia ihan, 85-osia, 84-osia, niin mun mielestä se on ihan hyvää settiä, mutta ehkä tuun tekemään noita vielä pari lisääkin sitten tota noin, vaikka Revardien jälkeen, koska tuo nyt on aika pitkään voimassa kuitenkin. Mutta tiimi on tämän näköinen. Osasitte odottaa, tuskin kukaan osasi odottaa, että tämä herra on ostettu tiimiin. 400 tonnia maksettiin Xavi Hernandezista. Ja tota noin, niin, no totta kai Xavi aloitti valmentajauransa hienosti Barcelonassa Espanjolia vastaan derbyvoitolla 1-0 Memphis Depayn pilkkumaalilla. Se peli itsessään, niin mä katsoin sen pelin ja täytyy sanoa, että ekat varsinkin 70 minuuttia oli aika hyvää jalkapalloa. Sergio Busquets oli todella hyvä keskikentällä. Muutenkin koko joukkue suoritti sillä aika hyvin, mutta sitten pelin loppua kohden niin oltiin kyllä paineessa. Ja oli tuuria, että saatiin siitä pelistä voitto, eikä esimerkiksi tasapeliä tai häviötä, koska Espanjolilla oli kyllä huippupaikkoja siinä tehdä, mutta ne ei jostain syystä tehnyt maalia. Niin Xavin debyytti managerina meni ihan hyvin, ja nyt sitten ostettiin Xavi myös tiimiin tahdittamaan keskikentälle. Tuli tosiaan nyt sitten Kessien tilalle, ja miksi Kessie lähti pois? Mun mielestä Kessie ihan pirun hyvä keskikenttä. Ei mitään Kessieltä vastaan, siis oli ihan loistava sen verran, mitä mä sitä peluutin. Mutta koska mulla on Kante nyt kuitenkin Untrade-pelaajana tiimissä, niin ehkä Kante ja Kessie oli vähän liian puolustava kaksikko. Kessie kyllä pystyi pelaamaan myös ylöspäin, ja ihan hyvin pelaskin, mutta mä ajattelin, että otetaan tämmönen kaveri, ketä on oikeesti niin kuin ylöspäin aika maagisen hyvä 9-3 passingilla. Joo, vetostatsit voisi olla vähän paremmat ylöspäin mentäessä, mutta mä halusin ottaa Xavin tahdittain tuohon keskentälle. Ja kyllä mä sanon ihan suoraan, että sillä on vähän vaikutusta siihen, että mä Xavin ostin, että se on nyt Barcelonan manageri. Myönnän sen ihan suoraan tästä näin, en lähde kiertelemään. Kyllä sillä oli vaikutusta, että Xavi on Barcelonan managerina nytten, niin sekin oli yksi syy, miksi mä Xavin halusin tiimiin ostaa. Ja tosiaan tehtiin myös tämä Petr Cechin SPC. Tänne luikahti muun muassa se meidän päkätty Laudrupin ikonikortti ja sitten toi Untrade Hyungmin Son, koska Sonille ei nyt vaan oikein ollut mitään käyttöä, koska mä en saa tähän tiimiin Sonia mitenkään linkattua, niin Soni sai lähteä ja Cechi tosiaan tehtiin nyt sitten maalille. Ei Donnarumasta oikein mitään valitettavaa, mutta mä vaan ajattelin, että nyt laitetaanpa testiin. Ja koska tämä nyt ei ollut silloin kuitenkaan mitään kovin kallis, mulla oli kaikki pelaajat valmiina klubissa, niin tämä ei ollut silloin niin kuin välttämättä edes niin kallis SPC mun mielestä tämä check. Ja tämä voi ihan hyvin olla mun mielestä mulla pelin loppuun asti maalissa. En pitäisi ihmeellisenä, että toivottavasti tämä nyt on hyvä. Se kyllä siitä harmittaa, jos ei saa mitään kiinni, niin siitä vähän harmittaa, mutta check nyt te otettiin maalille testi. Ja sitten tosiaan paluumuuttaja Lionel Messi ostettiin takaisin ja noin 9 peliä on VL-karsintoja. VL-karsit mä oon pelannut, mutta ne paketitkin mä avasin jo pois, ja mä kyllä kuvasinkin ne paketit, mutta niistä ei tullut mitään, niin en niitä on, tai mä poistin sen videomateriaalin jo, että VL-karsinat on pelattu, mun rekordi taisi olla 7-2, taisi olla se rekordi, niin Messi pelasi siellä sitten taas pelejä, tää nyt on kolmas kerta, kun Messi saapuu mun tiimiin, ja viimeksi hän Messi lähti sen takia, että mä en tykännyt sen viimeistelystä. Ja ainakin nyt noin 9 peliä, niin ei se viimeistely taaskaan ollut mitään parasta. Mutta mun täytyy vaan sanoa, että Messi on paras keskikämi, millä mä oon tässä vivassa pelannut. Joo, en ehkä ole testannut vielä niin montaa eri pelaajaa siinä keskikämin roolissa, mutta kun mä haluan pelata 4-2-3-1 formaatiota, ja Figo ei toiminut siinä, Ousmane Dembele ei oikein toiminut keskikäminä, ja mitä muuta mä nyt oonkaan siinä testannut, niin Messi vaan on paras pelaaja, mikä mulla on keskikäminä tiimissä ollut, niin sen takia Messi nyt tuli takaisin. Se nyt joutuu pelaamaan off-kemillä, se saa yhden pelin jälkeen tuon lojaltiin, niin se on 7-kemisterillä, ja Messi nyt teki paluun, ja kyllä vaan siis tää on niin loistava keskikämin paikalla, siis tää triplaaminen ja syöttely on ihan loistavaa, ja kyllä se maaleakin tekee, se vaan ei ole ehkä niin kliininen, mitä mä toivoisin. Jos tää viimeistelisi vielä tasaisemmin, niin taisi ehkä mun lempparikortti rollen jälkeen. Mutta muuten en kyllä tiedä, siis rolle, ehdoton lemppari.
tämän nykyinen hinta on joku vähän yli 600 tonnia, jotenka ollaan tehty niin sanotusti tappiota, mutta toi 273 peliä, mitä Rolle on pelannut, niin ei kyllä kaduta yhtään. Tää ei ole ihan maaginen tässä pelissä taas. Ei mitään järkeä, miten hyvä toi on. Ja sit oikeastaan tiimiin, no oli pakko ostaa Rashfordi, että mä sain Rollen kemialle, koska tässä tiimissä nyt on Kante, Dembele ja Messi off-kemisterillä, niin oli pakko sitten Rashfordi ostaa, ja Rashford nyt ajaa asiansa tuolla laitakäminä, ei mitään kummempaa. Että miten tämä tiimi tosiaan rakentuu, niin 4-2-3-1 formaatio, Kante, Xavi pohjat, Messi keskikävi, Dembele vasen laita, Rashford oikea laita ja Rolle piikissä. Niin siinä nyt on tämänhetkinen tiimi. Täällä noi avainpelaajat sillä niin kuin pysyy, että Rolle on pysynyt pitkään, Dembele on pysynyt pitkään, Kante on pysynyt pitkään, Korba, Kimpembe, Hakimi, ne on pysynyt pitkään ja Teokin nyt on ollut jo jonkin aikaa, mutta tämmöisiä pieniä muutoksia on sillä ihan kiva välillä tehdä, että tähänhän olisi edelleen toi Kessie mennyt linkkien puolesta, ei mitään ongelmaa, Kessie olisi toiminut ihan hyvin tuossa, mutta tosiaan halusin vaan nostaa Xavin testi, että millainen kortti tämä mahtaa olla tässä Fifassa, onko siitä mihinkään, oli pakko päästä testaamaan. Ja ei siinä. Tästä tulee pitkä video, en mä ajattele, että tästä tulisi näin pitkään, mutta ei siinä. Siinä on tiimi. Saa nähdä, miten se pärjää. En ole vielä pelannut tällä tiimillä yhtään peliä, niin täytyy tuo Xavi jossain kohtaa pistää testiin, eikä vaan niinku pitää sitä koristena tuolla tiimissä. Eikö se viimeistään VL:ssä pelailuun mene, mutta ei siinä. Kiitoksia videon katsomisesta. Nähdään ensi kerralla uuden videon tai streamin parissa. Siihen asti. Morjes!